No niin, aloitetaan pronssiottelun lehdistötilaisuus Nokialta paikalla. Henri Hirvikoski, Henkka Omi sanoi, mitä näet illan peli? Joo, illan peli oli juuri semmoinen, mitä odotinkin, että kovaa taistelua. Mä en halua sanoa mitään enää pelistä. Se oli semmoinen, kun oli, kiitos Seagullsille, hyvä tapahtuma. Ja olutta nähden hyvä ottelu, mutta haluan kiittää meidän faneja, jotka saapui paikalle Sankoon joukoin tänään. Tämä oli hieno palkinto heille. Tämä oli meidän seuralle ja ennen kaikkea kaikille talkooväille, jotka meidän kanssa on tehnyt tämän kauden. Niin tämä on upea kiitos. Kiitos ja haluan joukkojen puolesta sanoa kiitoksia kaikille talkooväille. Ja sitten Pasi Krek, meidän huoltaja, niin hän on kysellyt jokaisen lehdistötilaisuuden jälkeen, että milloin hän saa kiitosta. Niin mä olen sanonut, että kyllä se jossain vaiheessa. Niin nyt Pasi, nyt! Kiitos. Oli hieno kausi. Ei muuta. Kiitos Henkka. Jos passaat mikin Kallelle, niin Kalle. No ei, vaikea peli oli. Mun mielestä nähdettiin joukkueena vasta siinä vaiheessa, kun oltiin 10 pinnaa down. Ja, no, näytettiin sitten taas sitä meidän taistelijaluonnetta, että tultiin mukaan peliin, mutta ei ihan riittänyt tänne. Onnittelut Nokialle, tässä on plonssi, että ne ansaitsi sen tänne. Pelaajille kysymyksiä. Henri, yhden kysymyksen unohdin. Tähän on seuran ensimmäinen mitalli. Kyllä. Kyllä. Tietyllä tavalla historia tuli tehtyä tänään. Miltä se vielä tuntuu? No kyllä se niin kuin seuran omana kasvattina silloin, kun tämä seura on pistetty pystyyn, niin mä oon ollut aika pieni ja pelannut tässä seurassa juniorivuodet, niin henkilökohtaisesti tuntuu erittäin hyvältä, että mä oon tässä mukana. Joo. Kyllä. Sä aloittanut silloin luuttupoikana siellä. Kyllä joo, ja niin kuin monet tietää, niin mä aloitin luuttupoikana ja Timo Riihelä oli mun idoli, niin on aika kiva mennä tuohon koppiin ja onnitella Timo. Kiitoksia pelaajille. Jatketaan herrojen päävalmentajien kanssa. Coach. Yes. Whatever you want to say. Yeah, I just how did you see their game tonight? Yeah, I want to congratulations to my players, my staff, and the whole Nokian organization. This was a tough season and very long. Also, I want to congratulations to Seagullsto Mikko and the guys. They do a great job. About this game, we knew that the game would be tough. The both team dropped down from the semi-final. It's a little bit disappointing always. Especially the way how the Seagulls didn't make the final, but because they were closer. But in this game, many times is winning the team who wants more, which is always like that. Against Mikko, we played 2 years ago, and also tough games, finals. I always expect. First of all, I want to say the Seagulls for me is playing the toughest basketball in the league. A great job to Mikko. He is the one who is deserving everything, because all teams not score more than 17 points and they make him to suffer to not scoring easy. That show mentality of one team, and always coach is the guy who is pushing the things right. For us, this was a difficult game. The right players show up, like Dragan Labović, who's supposed to. He shoot for 3-4 out of 5. He's come 4 out of 7. And that's the reason we hit 13 three-pointers, and that's the reason why we win this game. We also, on the other side, we missed a lot of two-point shots, but 15 offensive rebounds, 11 offensive rebounds, that means that game was very, very like combat. A lot of fight, a lot of contacts. Maybe not that good, too much for watching, but the fight was there, effort was there. That's it. Thanks, coach. If you pass. Mikko, sana vapaa. No joo, ihan ensiksi onneksi olkoon Coach Villin ja Vese Nokia. Hieno saada historia ensimmäinen mitali. Me jäädään sitä vielä meidän osalta odottamaan, mutta hieno kausi kaikin puolin, historiallinen. Kasi tiputtaa ykkösen ja tulee tänne näin ja voittaa meidät kotisalissa, missä me oltiin tähän mennessä playoffeissa voittamattomia. Että kova suoritus siitä hatunnosta. Ja en tiedä mikä oli tänään, ei vaan jotenkin kone lähtenyt oikein käyntiin ja sitten annettiin aika paljon eteen ja sitten selkiseen enää alettiin taas pelaamaan ja oikein, no sitten lopussa niin päästiin vielä
summerin jälkeen ainakin aika lähellä, et en tiedä olisiko ollut kakkonen vai kolmonen vai mitä oli, mutta parempi joukko voitti tänään ja me heitettiin paljon ohjaa ja oli aika hankala jotenkin, en tiedä, ei oikein ehkä saanut sitten niitä motivoitua jätkiä tai en mä usko, että se motivaatio tulikin, olisi ehkä se niinku kolme pisteen edestä, niin nämä menee coachille nämä tappiot ja olisi ehkä jostain pystynyt sen itistään, mutta tällä kertaa ei. Ihan älytön kiitos mun joukkueelle ja mahtavia jätkiä ikinä, ei ole katsottu taaksepäin ja surkuteltu mitään, aina on menty eteenpäin ja selkä seinään vastaan on tullut aina hyvä tulos. Mahtavia äijiä, taistelijoita, mihin tahansa tästä jätkät lähtee, niin nämä tulee pärjäämään. Ja tietysti kiitos Staffi, ilman heitä ei olisi ollut playoffrani jokaan, eikä olisi ollut koko kautta mahtavia äijiä siinäkin. Petri Welling, erityiskiitos siitä, että on jaksanut valvoa öitä meikäläisen kanssa katsoa videoa. Ja mä sanoin tämän jätkille kopissa pelin jälkeen, että valitettavasti ei saatu nyt mitään kotiin vietävää, mutta mä oon voitettu jo jotain, että mä oon saatu mahtava faniryhmä. Ja heille ihan siis valtava kiitos siitä, että Game 5:stä Kauhajoelta lähtien on ollut meidän mukana ja ennen sitä täällä, mutta matkustanut meidän mukana ja tehnyt vieraspeleistä kotipelejä. Ja se kauden alussa oli 900 katsoja, jotka tuli Koneksen takia. Nyt meillä on satakunta fania, jotka tulee tänne sen takia, että haluaa kannattaa Seagalsia. Ja mun mielestä se on sellainen, mitä nämä jätkät on saanut aikaa ja nämä jätkät on sen voittanut. Että siitä kiitos, iso kiitos paneelille ja iso kiitos jätkille. Että tästä hommat jatkuu joskus ja jollain tavalla, mutta siitä ehkä sitten jossain vaiheessa. Kysymyksiä herralle päävalmentajille. Kiitoksia. Thank you. Kiitos.